Mitä on biologia? Biologia on oppi elämästä. Jos jokin elää, siinä tavataan erilaisia elintoimintoja. Näitä ovat hengitys, energian vapauttaminen, ravinnon otto, eritys, kuona-aineiden poisto, lisääntyminen, kasvu, aistiminen, reagointi ympäristöön ja liikkuminen. Biologian eri haarat tutkivat sen osa-alueita. Sellaisia ovat esimerkiksi kasvitiede ja eläintiede. Toistaiseksi on voitu määrittää noin 1,7 miljoonaa eliölajia. Jäljellä saattaa vielä olla miljoonien eliölajien määritystyö. Luokittelu. Eliöiden luokittelu. Solut. Solut ovat elävien eliöiden rakenneosia, aivan kuten tiilet ovat talojen. Kookkaissa eliöissä, kuten ihmisessä, on miljardeja soluja. Kukin solu on oma pieni elävä yksikkönsä. Se on liian pieni silmin nähtäväksi, joten sen tarkasteluun on käytettävä mikroskooppia. Solussa on tavallisesti kolme pääosaa. Yksi, solukalvo, ulkokuori, joka säätelee aineiden kulkua sisään ja ulos. Kaksi, solulima, jossa useimmat solun kemiallisista reaktioista, muun muassa mitokondrion energiantuotto, tapahtuvat. Kolme, tuma, joka säätelee solun toimintaa. Kullakin solulla on tehtävänsä eliössä ja tämä vaikuttaa niiden rakenteen erikoistumiseen. Kasvisolut. Kudokset ja elimet. Hengitys. Eliöt hankkivat energiaa elintoimintojaan varten solujen sisällä tapahtuvan hengityksen kautta. Hengityksessä eliö saa energiaa kemiallisesta varastosta, muun muassa glukoosi, ja muuttaa sen solulle käyttökelpoiseen muotoon. Solun sisällä olevat soluelimet, mitokondriot, toimivat voimaloina ja niistä vapautuu energiaa solun tarpeisiin. Mitokondrion sisällä glukoosi ja happi reagoivat. Reaktiossa syntyy ATP-nimistä kemiallista yhdistettä, johon on sitoutunut energiaa. Hengityksen sivutuotteena syntyy hiilidioksidia ja vettä. Tämä on mitokondrio, yksi solun energiantuottajista. Glukoosi- ja happimolekyylit siirtyvät mitokondrioihin ja yhdistyvät kemiallisten reaktioiden kautta. Energiaa vapautuu ATP:n muodossa. Lisäksi muodostuu vettä ja hiilidioksidia. Tätä tapahtumasarjaa kutsutaan aerobiseksi hengitykseksi, sillä reaktiot vaativat ilmakehän happea. Kaasujen vaihto. Ihmisen hengitys. Aineenvaihdunnan nopeus. Ravinto. Eliöt ottavat ravintonsa eri tavoin ympäristöstään. Ravinnosta ne saavat aineita kasvuunsa ja vaurioiden korjaamiseen sekä tietenkin energiaa erilaisiin elintoimintoihin. Perimmäinen energian lähde on aurinko. Kasvit käyttävät energiaa tuottaakseen ravintoa itselleen. Eliöt, jotka eivät pysty itse valmistamaan ravintoaan, syövät puolestaan muita eliöitä. Herbivorit syövät kasveja, karnivorit ovat lihansyöjiä ja omnivorit kaikkiruokaisia. Kasvien ravinto. Karnivorit ja herbivorit.
Mädän syöjät. Kun paprikaa leikellään, se kutistuu hieman palasten kuivuttua. Viikon kuluttua ilman mukana kulkeutunut homesieni-itiö pesiytyy siihen. Home hajottaa maltoa ja imee hajoamistuotteina syntyvät kemialliset ainesosat. Tämä saa paprikan kutistumaan vielä lisää. Hitaimmin hajoavat varsiosa, siemenet ja kova ulkokuori. Loiset. Eritys. Solujen sisällä tapahtuvat kemialliset reaktiot tuottavat myös kuona-aineita. Niiden poistamista solusta kutsutaan eritykseksi. Eritys on välttämätöntä, koska muuten solujen sisälle kertyisi haitallisia, jopa myrkyllisiä aineita ja eliö kuolisi. Eläimet ja kasvit poistavat hengityksen tuotteena hiilidioksidia. Kasvit tuottavat päiväsaikaa myös happea, joka on yhteyttämisessä syntyvä sivutuote. Eläinten on päästävä eroon kuona-aineista, jotka syntyvät, kun niiden ravinnon proteiinit hajoavat. Ruoan sulatuksen lopputuotteet ovat ulostetta. Kasvien eritys. Eläinten eritys. Kasvu. Kasvaessaan eliön solumäärä lisääntyy ja rakenne monimutkaistuu. Täysikasvuiseksi tultuaan eliö ei enää voi palata lähtötilaansa. Kasvu tapahtuu solun jakautumisten mitoosi kautta. Solun tumassa kromosomit kahdentuvat. Tuma jakautuu kahtia, samoin koko solu kahdeksi tytärsoluksi. Näin solusta syntyy kaksi samanlaista, alkuperäisen kaltaista solua. Tavallista solun jakautumista, joka saa eliöt kasvamaan, kutsutaan mitoosiksi. Tämän solun tumassa on kaksi kromosomia, jotka normaalisti ovat pitkinä rihmoina. Kun mitoosi alkaa, rihmat kahdentuvat, lyhenevät ja paksuuntuvat. Sitten ne jakautuvat ja siirtyvät solun vastakkaisiin päihin. Itse solu jakaantuu kahtia ja muodostuu kaksi samanlaista tytärsolua. Solun tumassa olevat kaksi kromosomia kahdentuvat ja ne alkavat lyhentyä ja paksuuntua. Kukin kromosomi koostuu kahdesta säikeestä, joita kutsutaan kromatideiksi. Niitä yhdistää sentromeeri. Tuma kalvo alkaa hävitä. Kromosomit järjestäytyvät jakautumistasoon ja solu alkaa venyä. Tytärkromosomit irtoavat toisistaan ja liikkuvat solun vastakkaisiin päihin. Solu alkaa kuroutua keskiosastaan. Solu jakautuu kahdeksi tytärsoluksi ja kummankin solun kromosomien ympärille muodostuu tumakalvo. Nämä tytärsolut ovat täysin samanlaiset kuin alkuperäinen solu. Eläinten kasvu. Kasvien kehitys. Lisääntyminen. Kaikkien eliöiden kohtalona on jossakin vaiheessa kuolema. Lajin säilymisen takaamiseksi eliöiden on tuotettava itsensä kaltaisia nuoria yksilöitä, eli lisäännyttävä. Useimmilla lajeilla tarvitaan kaksi yksilöä jälkeläisten tuottamiseen, joillakin lajeilla riittää yksi. Lisääntymistapahtumassa vanhemmilta siirtyy perinnöllistä informaatiota jälkeläisille. Se määrää kehittyvien yksilöiden ulkonäön ja kasvun. Perimän siirtyminen tapahtuu kromosomeissa olevien geenien avulla. Suvuton lisääntyminen.
Suvullinen lisääntyminen. Elinkierrot. Aistit. Välttääkseen vaaraa ja löytääkseen hyvän elintilan, eliön on kyettävä havaitsemaan ympäristössä tapahtuvia muutoksia ja reagoitava niihin. Tähän se tarvitsee aisteja. Eläimet reagoivat yleensä nopeasti, koska niillä on ärsykkeitä vastaanottavia aistin elimiä, muun muassa silmät, ja niihin liittyvä hermoston viestijärjestelmä. Kasvit reagoivat suhteellisen hitaasti ärsykkeisiin, esimerkiksi valoon. Valon, äänen, kemikaalien, kosketuksen ja lämpötilan muutokset ovat kaikki aistittavia ärsykkeitä. Heti kun kameleontti näkee syötäväksi kelpaavan hyönteisen lähietäisyydellä, se yrittää napata sen tahmealla kielellään. Kameleontin silmät ovat siitä erikoiset, että ne voivat toimia toisistaan riippumatta. Toinen silmä voi katsoa hyönteistä, jonka kameleontti haluaa syödä, samalla kun toinen silmä tarkkailee mahdollisia vaaroja. Silmät ja näkö. Korvat ja kuulo. Maku ja haju. Tunto. Kasvien liikkeet. Liike. Kaikki elävät eliöt liikkuvat, joskin kasvien liikkeet ovat vaikeasti havaittavissa. Eläimet liikkuvat vaikkapa paetessaan saalistajia ja etsiessään ravintoa tai lisääntymiskumppania. Liikkuminen vaatii yleensä lihaksiston, joka on kiinnittynyt luihin. Joillakin selkärangottomilla, muun muassa hyönteisillä, tukiranka on ruumiin pinnalla. Nisäkkäillä ja muillakin selkärankaisilla luinen tukiranka on ruumiin sisällä. Luiden yhtymäkohtaa kutsutaan niveleksi. Nivelet tekevät tukirangan taipuisaksi. Kuningaskalastaja hallitsee jokaisen liikkeensä täydellisesti sukeltaessaan veteen saaliin perään ja noustessaan taas välittömästi ilmaan. Sen lihasten yhteistyö on saumatonta. Lentäminen. Kyyhky lentää räpyttämällä siipiään kuin soutaen ilmassa. Siipien lyöntiliikkeet kohottavat sen korkeammalle ja vievät sitä samalla eteenpäin. Alaspäin suuntautuva siiven isku painaa ilmaa alas ja taakse. Tämä aiheuttaa nosteen, joka vie lintua myös eteenpäin. Siipien lyödessä ylös niiden kantavaan pintaan syntyy sulkien välisiä rakoja, joiden kautta ilma pääsee virtaamaan. Lennossa kyyhky lyö siivillään 3 sekunnissa. Liikkuminen vedessä. Liikkuminen maalla. Kasvien liikkeet. Kuningas. Mitä on biologia? Kromosomit ja perimä. Eliöt, jotka lisääntyvät suvullisesti, tuottavat jälkeläisiä, jotka ovat heidän itsensä kaltaisia, mutta myös heistä jonkin verran poikkeavia. Erilaisuuksien ja samankaltaisuuksien siirtymistä sukupolvelta toiselle kutsutaan perimäksi. Kunkin solun tumassa on rihmamaisia rakenteita, joita kutsutaan kromosomeiksi.
Soluissa on kaksinkertainen määrä kutakin kromosomia, paitsi sukusoluissa, joissa on vain yksinkertainen annos. Kussakin kromosomissa on useita geenejä, kuten helmiä helminauhassa. Geeneissä on tallennettuna perimän tieto, jota tarvitaan eliön kehityksen säätelyyn. Geenit ja DNA. Geenitekniikka. Sukusolujen synty. Solun jakautumista, jossa syntyy sukusoluja, kutsutaan meiosiksi. Tämän solun tumassa on 4 kromosomia. Kun meiosi alkaa, ne lyhenevät ja paksuuntuvat. Kromosomit järjestäytyvät jakautumistasoon pareittain, jonka jälkeen ne erkanevat toisistaan ja muodostuu 2 solua. Kummassakin solussa kromosomit alkavat jakautua tytärkromosomeiksi ja liikkuvat solujen vastakkaisiin päihin. Nämä solut jakautuvat edelleen ja muodostuu 4 solua. Näissä kussakin on 2 kromosomia, eli puolet alkuperäisen solun kromosomiluvusta. Meiosin alussa 4 kromosomia kahdentuu, lyhenee ja paksuuntuu. Kukin kromosomi koostuu nyt 2 rihmasta, joita kutsutaan kromatideiksi. Ne ovat kiinnittyneet toisiinsa sentromeerillä. Kukin kromosomi liikkuu vastin kromosominsa viereen, tumakalvo alkaa hävitä. Lähekkäin olevat kromosomiparit asettuvat jakautumistasoon solun keskiosiin. Kunkin parin kromosomit eroavat toisistaan ja liikkuvat solun vastakkaisiin päihin. Solu kuroutuu keskeltä ja lopulta jakautuu 2. Kromosomit järjestäytyvät jakautumistasoon kummankin solun keskiosaan. Kromatidirihmat irtoavat sentromeerien kohdalta ja liikkuvat solujen vastakkaisiin päihin. Molemmat solut alkavat jakautua 2. Näin on muodostunut yhteensä 4 uutta solua. Jokaisessa on 2 kromosomia, eli puolet alkuperäisen solun kromosomiluvusta. Kumpi sukupuoli? Mitä on evoluutio? Evoluutiolla, eli kehityksellä, tarkoitetaan eliöiden hidasta muuttumista pitkien aikojen, jopa miljoonien vuosien kuluessa. Kehitystä vie eteenpäin lajiyksilöiden välinen kilpailu ravinnosta ja lisääntymiskumppaneista. Vaikka yksilöt kuuluisivat samaan lajiin, niiden välillä saattaa olla selviä eroja. Jokin ominaisuus antaa yksilölle paremmat mahdollisuudet selviytyä ja sen aiheuttaneet tekijät siirtyvät perimässä jälkeläisille. Yksilöt, joilta sopeuttavat tekijät puuttuvat, saattavat menehtyä. Esimerkkejä evoluutiosta. Todisteita evoluutiosta. Fossiilit. Elämän ylläpito. Eliön sisäisen tilan on oltava suhteellisen vakaa, jotta sen elintoiminnot voivat tapahtua häiriöittä. Toimintoja, joilla sisäiset olosuhteet pyritään pitämään tasapainossa, kutsutaan homeostaasiksi. Siihen kuuluvat vesitasapainon pitäminen, ruumiin lämmön säätely sekä ulkoisiin ja sisäisiin ärsykkeisiin reagoiminen. Eliöillä on monimutkainen säätelyjärjestelmä, jolla ne pystyvät jatkuvasti pitämään yllä sisäistä tasapainoaan. Veden säätely. Elävistä eliöistä on suurin osa vettä. Veden mukana kulkeutuu erilaisia kemiallisia aineita eliön osista toiseen. Myös solujen kemialliset reaktiot tapahtuvat yleensä vedessä.
Ympäristön olosuhteista riippumatta eliön sisällä on pidettävä yllä jatkuvaa vesitasapainoa. Elimistöstä poistetun ja sinne otetun veden määrää on tarkasti säädeltävä. Kasvit tarvitsevat vettä paitsi solujen aineenvaihduntaa ja kemiallisten aineiden kuljettamista varten, myös jäähdytykseen ja tukiaineeksi. Ilman vettä kasvit lakastuvat ja kuolevat. Kasvit sulkevat lehdissä olevat ilmaraot, kun vedestä on puutetta tai sää on kuuma. Maaeläinten veden säätely. Kalojen veden säätely. Kuivat olosuhteet. Lämmön säätely. Useimmat eläimet ovat vaihtolämpöisiä, eli niiden ruumiin lämpö vaihtelee ulkoisen lämpötilan mukaan. Auringon lämmössä niiden sisäiset kemialliset reaktiot tapahtuvat nopeammin kuin kylmässä. Eläimet käyttäytyvät tarkoituksenmukaisesti säädelläkseen ruumiinsa lämpötilaa. Esimerkiksi liskot lämmittelevät ruumistaan aamuauringon paisteessa ja piiloutuvat yöksi luoliin säilyttääkseen ruumiin lämpönsä. Nisäkkäät ja linnut pystyvät säätelemään ja pitämään yllä korkean ruumiin lämpötilan. Ne ovat tasalämpöisiä eläimiä. Nisäkkäiden ruumiin lämpö. Talvehtiminen. Kuljetusjärjestelmät. Vain kaikkein pienikokoisimmat eliöt voivat ottaa veden, ravinnon, hapen ja muita kemiallisia aineita suoraan ympäristöstään solujensa sisään. Muunlaisilla kasveilla ja eläimillä on kuljetusjärjestelmä, joka takaa niiden jokaisen solun tarpeet ravinnon saannissa ja kuona-aineiden poistamisessa. Eläimillä kuljetuksesta huolehtii verenkiertojärjestelmä. Niiden sydän pumppaa verta verisuonten kautta kaikkialle elimistöön. Kasveilla kuljetusjärjestelmä koostuu putkimaisista johtosolukoista, jotka kuljettavat vettä, suoloja, hivenaineita ja ravintoa. Veri. Sydän ja verenkierto. Kasvien kuljetusjärjestelmä. Ravinto ja ruoan sulatus. Eliöt tarvitsevat ravintoa energian tuottamiseen, kasvuun sekä vanhojen ja vaurioituneiden kudosten korjailuun. Koska useimmat eläimet syövät kasveja tai toisia eläimiä, niiden ravinnossa on runsaasti suurikokoisia ja monimutkaisia molekyylejä. Nämä on pilkottava ruoansulatuksessa yksinkertaisiksi pieniksi molekyyleiksi, jotta ne voidaan imeyttää elimistöön ja kuljettaa sen eri osiin. Valkuaisaineet pilkotaan aminohapoiksi, sokeriyhdisteet yksinkertaisiksi sokerimolekyyleiksi ja rasvat rasvahapoiksi ja glyseroliksi. Ruoan sulatus koostuu neljästä päävaiheesta. Ensin ruoka syödään. Seuraavaksi alkaa varsinainen sulautusvaihe. Siinä suuret ravinnon molekyylit pilkotaan pienempiin osiin, jotta elimistö voi käyttää ne hyväkseen. Kolmanneksi tapahtuu imeytyminen, jossa sulatuksen tuotteet ja vesi siirtyvät verenkiertoon. Lopulta elimistö hankkiutuu eroon kaikista sulamattomista aineksista. Tätä kutsutaan ulostukseksi. Ruoansulatuskanava. Ruokavalio.
Suhde ympäristöön. Eliöt ovat herkkiä ympäristössä tapahtuville muutoksille. Ne aistivat ärsykkeitä ja vastaavat niihin tarkoituksenmukaisella tavalla. Eläimillä on aistielimet, silmät, korvat, joista viesti lähtee nopeasti hermoja pitkin hermoston säätelykeskukseen aivoihin. Aivot käsittelevät viestin ja lähettävät käskyn siihen ruumiin osaan, jonka tulee reagoida. Kohdeelin voi olla lihas, joka saa eläimen ääntelemään, tai toinen lihas, jolla eläin puraisee ruokaansa. Refleksit. Aivot. Hermot. Hormonit. Hyönteisten hormonit. Elimistön puolustus. Eräät bakteerit, virukset, alkueliöt ja sienet, taudin aiheuttajat, voivat tunkeutua kudoksiin ja tappaa eliön, mikäli se ei pysty puolustautumaan. Eläimen iho on ensimmäinen este taudin aiheuttajia vastaan. Pieneliö voi kuitenkin päästä elimistöön haavan, hengityselinten tai ravinnon kautta. Elimistö puolustautuu kahdella tavalla. 1. Veren valkosolut partioivat jatkuvasti verenkierrossa ja alkavat syödä taudin aiheuttajia. 2. Immuunijärjestelmässä valkosolut tuottavat vasta-aineita, jotka alkavat tuhota taudin aiheuttajia. Kasveilla on ainoastaan suojaava päällysketto. Kun veren valkosolu havaitsee bakteerien erittämiä kemiallisia yhdisteitä, se alkaa liikkua bakteereita kohti. Päästyään tarpeeksi lähelle, valkosolu kietoutuu bakteerien ympärille ja ottaa ne kokonaan sisäänsä. Sitten solu alkaa erittää entsyymejä, jotka sulattavat bakteerit, jolloin ne eivät enää kykene aiheuttamaan haittaa eliölle. AIDS. Elämän ylläpito.